Tervetuloa tuolijumppaan. Tarkista, että sinulla on ympärilläsi tarpeeksi tilaa. Tämän jumpan on suunnitellut ja ohjannut Marja Puolakka. Aloitetaan alkulämmittelyllä. Tämä jumppa keskittyy enemmän ylävartaloon ja tarvitset tässä myös kaksi juomapulloa, joissa on vettä. Pyöritä hartioita ympäri. Pidä rauhallinen tahti. Nosta sitten hartiat ylös ja laske alas. Sitten pyöritellään ranteita. Hyvä. Nosta jalat ylös ja heiluttele nilkkoja auki ja yhteen. Ja sitten samaan suuntaan samaan aikaan. Sitten pyöritellään nilkkoja. Pidä keskivartalossa koko ajan hyvä tuki. Pidä vieläkin jalat ylhäällä ja seuraavaksi suorista vuorotellen nilkka. Hyvä, laske jalat alas ja jatketaan olkapäiden pyörittelyllä. Olkapäät ylös ja alas. Nyt voit tehdä vähän suurempaa liikettä kuin äsken. Ja ranteiden pyörittelyt. Hyvä. Ravistele käsiä. Pyöräytä vielä vähän olkapäitä ja ravistele. Ota sitten pullot käsiin ja lähdetään tekemään hauiskääntöjä. Tee vuorotellen hauiskääntöjä molemmilla käsillä. Älä laske pulloa ihan alas asti, vaan jätä se 90 asteen kulmaan eteesi. Hyvin menee. Ja sitten nostetaan samaan aikaan molemmat pullot ylös. Hyvä. Sitten työnnä kädet suoraksi eteen ja tuo takaisin vartalon viereen. Pidä olkapäät kuitenkin alhaalla. Hyvä. Sitten käännellään pulloja ylös alas. Pidä kädet koko ajan vartalon vieressä. Hyvä. Sitten vastakkain. Käännetään pulloja keskelle ja ulospäin.
Ja sitten jatketaan hauiskäännöillä. Tehdään vielä vuorokäsin. Hyvä. Laske pullot hetkeksi maahan ja ravistele käsiä oikein kunnolla. Ja otetaan taas pullot tukevasti käsiin. Ja lähdetään tekemään kylkiliikettä. Kallistu rauhallisesti vuorotellen molemmille puolille. Kallistu ensin puoliväliin, sitten alas ja takaisin samaa reittiä. Kallista sitten kylkeä ja koukista toinen käsi samalla kainaloa kohti. Ojenna sitten kädet vuorotellen sivuille suoraksi. Pidä hartiat alhaalla. Ja palataan alkuun. Kallistu vuorotellen sivulle. Ja nosta toinen pullo kainaloa kohti. Ja loppuun vielä molemmille puolille kädet suoraan sivulle. Hyvä. Tuo sitten kädet rinnan korkeudelle. Ja lähdetään nyrkkeilemään hitaasti ristiin. Hyvin menee. Sitten tehdään pystysoutua. Vie pullot reisien päälle ja nosta rinnan korkeudelle. Sitten kolme pumppausta ylhäällä ja alas. Hyvä, jatka näin. Ja siirrytään takaisin nyrkkeilyyn. Tuo käsi edessä ristiin. Sitten lähdetään soutamaan. Tuo kädet edessä yhteen ja takana purista lapoja yhteen. Ja vaihdetaan pystysoutuun. Tuo kädet alhaalta rinnan korkeudelle. Ja kolme pumppausta ylhäällä. Iskut ristiin edessä. Pidä silti rauhallinen tahti. Sitten taas soudetaan. Tuo kädet edessä yhteen. Ja purista takana lapoja yhteen. Hyvä. Laske pullot alas ja ravistele käsiä kunnolla.
Sitten on vatsalihaksien vuoro. Nosta vuorotellen toinen pakara ilmaan. Hyvä. Nosta sitten vuorotellen toinen jalka ilmaan. Jännitä keskivartaloa. Käy tukevasti istumaan tuolille ja nosta molemmat jalat yhdessä ilmaan. Nojaa samalla vähän taaksepäin. Nosta ylös, pidä muutama sekunti ja laske alas. Hyvä. Sitten nosta jalka ylös, tuo se toisen jalan yli. Ja vie takaisin alas. Ja nosta jalkoja suoraan ylöspäin vuorotellen. Ja sitten taas tukeva ote tuolin reunoista. Ja nosta molemmat jalat samaan aikaan ylös. Hyvä. Pidä vielä lopuksi muutama sekunti enemmän. Ja laske alas. Oikein hyvää työtä. Hyvä, ota sitten taas pullot käteen ja jatketaan taas käsiliikkeillä. Tehdään hauiskääntöä niin, että pullon pohja osoittaa eteenpäin. Älä käännä kättä matkalla, vaan pidä se koko ajan samassa asennossa. Ja yhdistetään liikkeeseen vielä käden nosto. Tee hauiskääntö, nosta käsi ylös, tuo olkapään korkeudelle ja laske alas. Hyvä. Tuo sitten pullot edessä yhteen. Ja avaa kädet auki. Tehdään vipunostoja. Nosta kyynärpäitä ylös. Muista taas, ettet jännitä olkapäitä turhaan. Jätä kädet sitten yläasentoon ja taivuta niitä vuorotellen ylös ja alas. Hyvin menee. Hyvä, tuo kädet alas ja jatketaan hauiskääntöjä. Sitten hauiskäännön lisäksi nosta käsi ylös ja tuo alas. Molemmat kädet samaan aikaan.
ja jätä kädet taas yläasentoon ja kääntele niitä vuorotellen ylös ja alas. Jaksa vielä muutama toista. Loppumetreillä ollaan. Hyvä. Ja vaihdetaan vielä vipunostoon. Noin. Laske kädet alas. Ja seuraavaksi olisi ojentajaliikkeiden vuoro. Taas takki auki -liike aluksi. Eli avaat vain toinen käsi sivulle auki. Ja tuo keskelle. Pidä pulloa koko ajan ilmassa. Ja pysy paikallasi ja lähde ojentamaan toista kättä suoraksi taakse. Tässä on liike sivulta päin näytettynä. Ja vaihda toinen käsi. Ja sitten takki auki -liike jatkuu, mutta molemmilla käsillä samaan aikaan. Hyvä. Ojenna kädet taas suoraksi eteen ja tuo vartalon viereen. Istuudu sitten tukevasti ja nojaa eteenpäin. Ojenna samaan aikaan molemmat kädet suoraksi taakse. Jatka vielä molemmilla käsillä. Ja sitten avataan taas takkia vuorotellen molemmille puolille. Pidä keskellä kuitenkin pullo koko ajan ilmassa. Ja molemmat kädet samaan aikaan. Ojenna eteen ja tuo takaisin vartalon viereen. Sitten taas kallistu eteenpäin ja ojenna molempia käsiä samaan aikaan suoraksi taakse. Ja vielä vaihdetaan. Suorista suoraan eteen ja tuo partalon viereen. Oikein hienoa. Ravistele vähän. Ota hyvä asento. Ja lähdetään seuraavaksi pyyhkimään pöytää. Nojaa hieman eteenpäin ja pyöräytä kädellä edestä puoli ympyrä. Jännitä keskivartaloa.
Ja sitten molemmat kädet samaan aikaan. Pyöritä ensin toiseen suuntaan. Ja vaihdetaan suunta. Hyvä. Tuo kädet edessä yhteen ja avaa kädet suorana sivulle ja taaksepäin. Purista taas lapoja yhteen takana. Ja jatketaan pöydän pyyhkimistä. Vuorotellen molemmilla käsillä. Ja molemmat kädet samaan aikaan. Ja muutama kerta vielä toiseen suuntaan. Hyvä. Tehdään sitten vielä vähän jalkaliikkeitä. Ota tukeva asento ja nosta toinen jalka ilmaan. Vie samalla kädet yhteen jalan alla. Ojenna kädet ylhäällä hartioiden tasolle. Jätä sitten kädet ylös ja nosta vuorotellen polvia ylös. Pidä hyvä ryhti. Ja sitten keikutaan vähän tuolilla. Nosta taas vuorotellen toinen pakara ilmaan. Pidä kädet yhä sivulla. Hyvä. Sitten taas nosta polvi ylös ja vie kädet polven alla yhteen. Hyvin menee. Kädet taas ylös ja nosta vuorotellen polvia ylös. Hienoa. Laske kädet alas. Jätä pullot pois käsistäsi ja sitten aloitetaan venyttelyt. Pyöräytä ensin olkapäitä ympäri. Tuo sitten olkapäät eteen ja avaa rintaa. Käännä käsiä. Ja laskeudu nojaamaan ja
jalkojen päälle. Anna niskan olla ihan rentona. Ja nouse hitaasti selkäpyöreänä ylös. Ja tuo kädet niskan taakse. Venytetään niskaa. Laske kädet alas. Ja vie katse oikein ylös. Ja rauhallisesti tuo pää keskelle. Ota tuolin toisesta reunasta kiinni ja venytä niskaa. Ja vaihda toinen puoli. Kylkivenytys. Tuo käsi pitkälle pään yli ja venytä kylkeä. Vaihda toinen puoli. Ota tuolin takaa kiinni ja venytä rintaa. Työnnä itseäsi eteenpäin. Ravistele vähän olkapäitä. Ja pyörittele ranteita. Molempiin suuntiin. Purista kädet nyrkkiin ja avaa sormet auki. Nopeuta vähän tahtia. Hyvä. Ravistele käsiä. Sitten venytetään olkapäätä. Tuo toinen käsi vartalon eteen ja paina toisella kädellä. Pienet ravistelut välissä ja toinen puoli. Hyvä. Laske käsi alas. Ja ota toisesta ranteesta kiinni. Ojenna kädet pitkälle eteen. Vie katse maahan ja venytä yläselkää. Nosta hetkeksi pää ylös. Vaihda kädet toisinpäin. Ota toisesta ranteesta kiinni. Ja tee sama venytys. Nouse ylös, ravistele olkapäitä. Nosta jalat ilmaan ja pyörittele nilkkoja. Vaihda suunta. Sitten taivuta nilkkoja ylös ja alas. Hyvä, ravistele jalkoja. Toinen jalka toisen jalan yli ja ota polvesta kiinni toisella kädellä. Venytä pakaraa. Vaihdetaan toinen puoli. Käy vähän edemmäs istumaan ja ojenna toinen jalka suoraksi ja nojaa sen päälle. Venytetään takareittä. Vaihda rauhallisesti toinen jalka.
Tule sitten toiselle reunalle istumaan ja ota nilkasta kiinni, venytä etureittä. Vaihda toinen puoli. Hyvä. Kiitoksia tästä tuolijumpasta. Ja toivottavasti jumppaat vielä uudestaan.